Moi. Koko viikko me pidetään täällä eduskunnassa kokouksia ja aina niissä tarjotaan kahvia ja pullaa. Viikonloput on tässä suhteessa vähän ongelmallisia, niin mun aloitteesta eduskunta päätti, että kansanedustajat saa sitten viikonlopuksi kotiin ottaa pullaa, kun siellä ei ole niitä kahvipullakokouksia, niin on sitten kuitenkin pullia. Venäjä käyttää raukkamaisesti pakkasta Ukrainan kansaa vastaan ja nälkää maailman köyhiä vastaan. Venäjä pommittaa Ukrainan siviili-energia-infrastruktuuria, mutta minä en usko, että tällä onnistutaan nujertamaan Ukrainan kansan taistelutahto ja vastarinta, kunhan länsi pitää huolen siitä, että Ukraina saa tarvitsemaansa aseellista apua. Entäs sitten nälkä aseena? Turkin ja muidenkin tahojen painostuksesta Venäjä suostui sallimaan Ukrainan viljakuljetuksia maailmalle. Venäjä kuitenkin irtisanoutui jokin aika sitten tästä sopimuksesta, ja tekosyy oli se, että kun Ukraina iski Sevastopolin laivastotukikohtaa vastaan, aikamoinen syy. Jos ei laivastotukikohta ja sota-alukset ole sodassa legitiimi, oikeutettu kohde, niin mikä sitten on? Onneksi Venäjä on nyt sitten palannut tähän viljankuljetussopimukseen, mutta saapa nähdä, millä tekosyyllä Venäjä seuraavaksi yrittää käyttää nälkää maailman köyhimpiä vastaan, toteutettua nälkää aseena Ukrainaa ja sen kansaa vastaan. Täällä kotimaassa yhä useampi asiantuntijataho on huolissaan Marinin hallituksen, vasemmistohallituksen velkarallista vastuuttomasta talouspolitiikasta. Viime VTV:ssä kerroin, miten VATTI, eli Valtion talouden tutkimuslaitos, on sanonut, että jos näin jatketaan, niin kohta maan talous on haaksirikossa. No nyt sitten valtiovarainministeriön virkamiehet esittivät keinoja, millä tulevilla vaalikausilla voitaisiin hillitä tällaista velkavauhtia ja miten päinvastoin voitaisiin lähteä hidastamaan tätä velkaantumisvauhtia. Vasemmistoliiton kansanedustajat on pitäneet tätä jotenkin epädemokraattisena. Onhan se kurjaa, kun asiantuntijanäkemys ja vasemmistoliiton ideologinen näkemys eivät käy yksin. Kepun vaalipaniikissa valtiovarainministeri Saarikko esitti vaalitäkynä ensin 100 miljoonan euron ylimääräistä lapsilisää, eikä tietystikään mitään säästöjä sen vastineeksi. No nyt valtiovarainministeri Saarikko ja Kepun puheenjohtaja tietysti on esittänyt 300 miljoonaa maataloudelle. Eikä taaskaan mitään vastaavia säästöjä tietenkään. Molemmat lapsilisät ja maatalouden tarvitsema tuki ovat positiivisia asioita, mutta jos Kepun vaalipaniikki jatkuu tällaisena, niin tasaisen vauhdin taulukolla Saarikko esittää seuraavaksi 900 miljoonaa euroa vaikkapa uuteen maakuntahallintoon. Ainahan voidaan rakentaa vielä yksi hallinnon taso, ja ainahan tarvitaan Kepun entisille kansanedustajille ja muille maakuntasatraapeille hyvin palkattuja erilaisia maakunnallisia virkatehtäviä. Ei, tää on taas näköjään rikki. Siitä huolimatta, että täällä on koneet aina rikki, niin mä nykyisen 11 eduskuntakauden lisäksi olen vielä hakemassa yhtä nelivuotiskautta seuraavissa vaaleissa. Laatumedia VTV:ssä sanoin joskus muutama kuukausi sitten, että mikäli vielä asetun ehdolle, niin vaalisloganiini voisi olla, että Ben on boomeri.
Nyt mä en ole enää ihan varma, että olisiko tuo se mun slogani. Ehkä mieluummin vetoaisin jotenkin pitkään kokemukseeni ja sen tarpeeseen. Mutta miksi päätin sittenkin vielä asettua ehdolle? No tietysti into, palo, mielenkiinto politiikkaa kohtaan ei ole kadonnut mihinkään. On totta, että terveysmurheeni, josta olen avoimesti kertonut, ovat vähentäneet työkykyäni, kapasiteettiani, mutta toisaalta ajattelen, että tämä pitkä kokemus ja sen myötä tullut väistämätön tieto ja osaaminen kompensoivat sitä työkyvyn vähentymistä, mikä terveysmurheista on seurannut. Lisäksi ajattelen kyllä niin, että elämme niin hankalia aikoja sekä ajatellen Euroopan turvallisuutta, että ajatellen Suomen talouden tilaa ja sen vaatimia toimia, että uskon, että tällaiselle pitkälle kokemukselle on olisi ensi vaalikaudella käyttöä. Eli vaalikentillä tavataan. Moikka!